Oikein hyvää lokakuun toista päivää kaikki katselijat ja tervetuloa jälleen Ussin Leffa-arkisto-kanavalle. Eilenhän me startattiin tämän Halloweenin tai tämän lokakuun videosarja nimeltä Vähäosaiset jännärit. Saatiin hienosti videosarja käyntiin Mykkä-elokuvalla vuodelta 1920. Jos sitä videota et ole katsonut, niin katso ihmeessä. Nyt ollaan kuitenkin päästy ajassa hieman eteenpäin, niinkin paljon kuin 12 vuotta, ja äänielokuvan maailmaan. Toisena kelana meidän videosarjassa on vuodelta 1932 White Zombie, ja ohjauksesta vastaa Victor Halperin. Kuka on Victor Halperin? No, sama tyyppi, joka on ohjannut White Zombiein. Bela Lugosi muistetaan paremmin ehkä hänen Universalin kauhurooleistaan, kuten esimerkiksi mahtavana Count Draculana, tai sitten vaikka Ed Wood Juniorin elokuvista, joihin hän oikeastaan päätyi siksi, että hän saisi rahoitettua huumeongelmiaan, koska no 50-luvulla Bela Lugosi ei ollut enää niin kovaa huutoa Hollywoodissa. Hyvin useasti White Zombie jää niin sanotusti näiden Universal-jättien varjoon, jossa Bela Lugosi on esiintynyt. Joten tämä on ikään kuin tässä listalla sen takia, että tämä on niitä Bela Lugosi-filmejä, joista puhutaan yllättävän vähän. Yleisessä keskustelussakin, kun joku mainitsee White Zombie nimen, he viittaavat yleensä tähän Rob Zombien White Zombie-yhtyeeseen, eikä tähän kyseiseen elokuvaan. No, onko tämä elokuva niin kamalan unohdettava, tai olisiko se pitänyt vain unohtaa? Tietysti teistäkin katsojista moni siellä on varmasti kuullut elokuvasta, tai vaikka nähnytkin elokuvan, mutta silti se on jäänyt aina hyvin hyvin vähäiselle huomiolle, varsinkin kun aikaa ollaan menty eteenpäin. Ja monihan muistaa tämän Bela Lugosin ikonisen tämmöisen käsien asennon, miksi tämä nyt sitten pitäisi sanoa, niin monihan muistaa sitä, että Bela Lugosi, kun hän näytteli Draculaa, niin hän teki näin. Oikeasti tämä käden asento tai käsien asento on tästä elokuvasta. No, se on yleinen harhaluulo. Juurikin siksi, että kun tämä on Bela Lugosin yksi ikonisimmista jutuista, niin moni sekoittaa sen, koska he eivät välttämättä tiedä tätä elokuvaa, joten se on helpompi yhdistää niin sanotusti tähän Dracula-elokuvaan. Kyseinen elokuva ei tietenkään juoneltaan ole mitenkään kamalan ihmeellinen. Bela Lugosi näyttelee tällaista noita tohtoria, joka pystyy tekemään ja luomaan ihmistä zombeja ja ohjailemaan näitä. Eli vähän samanlainen idea kuin esimerkiksi tohtori Caligarissa, mistä puhuttiin viimeksi. Mutta tässä elokuvassa sitten eräs mies, joka on rakastunut toisen miehen vaimoon, kääntyy tämän Bela Lugosin näyttelemän noita tohtorin puoleen, ja hän haluaisi niin sanotusti, että tämä noita tohtori houkuttelisi tämän naisen pois hänen sulhasensa luota, että tämä toinen mies voisi saada tämän naisen. Mutta kun laitat lusikkasi niin sanottuun pahaan soppaan, niin kaikki ei välttämättä mene aina niin kuin se on ajateltu. Joten tietenkin tämä Bela Lugosin näyttelemä noita tohtori tekee tästä naisesta zombien, eikä rakastajatarta tälle kyseiselle miehelle. Elokuvan juoni on aika lailla muuten ehkä mälsä, mutta sanotaan näin, että kyllä tässä aika semmoisia tunnelmallisia kohtauksia osataan tehdä. Eli tämä elokuva perustuu lähinnä juuri siihen. Ainakin mitä ne ihmiset, jotka ovat tämän elokuvan tosissaan katsoneet, ovat olleet enemmän mielissään tämän elokuvan niin sanotusta tunnelmasta ja hyytävistä semmoisista pitkistä kohtauksista kuin esimerkiksi vaikka, että kuinka hieno tämä juoni on. Ei kukaan ikinä puhu White Zombien juonesta varsinaisesti. Mutta kaikille teille
jotka tykkäätte todella paljon moderneista zombielokuvista. Tämä ei valitettavasti teille tarjoa mitään. Esimerkiksi juuri White Zombie tai sitten tämmöinen vanha elokuva kuin I Walked with the Zombie. Neissä esiintyy enemmän tämmöisiä vanhan liiton zombeja. Elikkä, no, tämmöisiä, mitä pystytään ohjailemaan ja he eivät todellakaan syö ihmisiä. Eli voitaisiin sanoa, että näissä vanhemmissa zombie-elokuvissa esiintyy huomattavasti tylsempiä zombeja. Mutta yhden asian tähän haluan mainita, että jos tämän elokuvan katselee tai jostain hankkii, niin suosittelisin, että hankit käsisi tästä mahdollisimman restauroidun version. Nimittäin se, kun tämä oma versioni on semmoinen ikään kuin VHS-rippi, eli no, äänen laatu on erittäin kämäinen ja hiljainen, ja ei tuo kuvanlaatukaan ihan kauhean mairitteleva ole. Elokuva kuitenkin on vuodelta 1932. Ja pakko tähän mainita vielä, että kun tämä on tätä äänielokuvan alkuaikaa, milloin tämä elokuva on tehty, niin pakko sanoa, että semmoinen ikävä tausta suhina, mikä oli tyypillistä tämän ajan, ensimmäisille äänielokuville, niin se kummittelee siellä taustalla. Eli White Zombie. Ei juonellisesti mitenkään innoittava. Jos tykkää sellaista tunnelmallisista vanhoista kauhuelokuvista tai vaikka Bela Lugosista, niin tämä kannattaa ehdottomasti katsoa. Mutta jos tällä joku arvosana itse pitäisi antaa, niin kyllä tämä kaikkineen, vaikka itse olenkin hyvin niin kuin pidän hyvin paljon tunnelmallisista pätkistä, niin silti tälle on ehkä pakko jopa minunkin antaa vain 4/10. Eli ei parhaimmasta päästä ylipäätänsäkään tuon ajan kauhuelokuvia. Ja ei nyt muutenkaan parhaimmasta päästä ylipäätänsä. Mutta jos haluat vähän päälle tunnin hukata pimeänä syysiltana, niin anna tälle mahdollisuus. Sinä jopa saatat vaikka tästä tykätäkin. Näemme seuraavan videon parissa.